Kuvaile itseäsi jääkiekkoilijana. Monipuolinen. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Äänekäs. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Annina Rajahuhdalla. Mitä ilman et voisi elää? Ruokaa. Jos saisit valita minkä tahansa taidon, niin mikä se olisi? Maalintekotaito. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Matkustelisin. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Alkulämppä. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Innostunut. Aamu vai ilta? Aamu. Kahvi vai tee? Tee, minttutee. Telkkari vai kirja? Kirja. Sun tavaramerkki on tämmönen aika kova ääninen naura, niin voitaisko saada tähän loppuun vielä ääninäyte? Voidaan.